ahvenpulikka. Ja näinhän kasvaa. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on 19. päivä huhtikuuta, eli pitkä perjantai. Ja tarkoitus tänään istuskella pilkillä todennäköisesti aika lailla koko päivä. Kello on nyt 20:10 ja tää on itse asiassa jo 3. lampi, missä mä tänään on käynyt. Ja nyt ainakin tää alku tässä on ollut tosi lupaava verrattuna noihin 2 edelliseen, että on tässä ehkä 5 reikää nyt tehnyt ja semmonen 10 ahventa saanut. Ja ei nyt mitään isoja, mutta kuitenkin. Ja yksi haukikin tuli tuossa äsken, otti tasuriin. Huomasin kaiusta, että kun morria uitin, niin että joku siihen tuli, mutta ei vaan millään ottanut, niin puotin tasurin, niin saman tien nappas kiinni. Tosi pieni hauki siis, olisiko ollut puolen kiloa ehkä maksimissa. Voi olla, että tässä järvellä nyt tulee sitten oltua vähän pidempääkin, kun vaikuttaa paljon paremmalta. Tai eihän tämä nyt mikään järvi ole, vaan lampi. Eli tämän näköinen, ei kovin suuri. Aika perus tämmönen vähän tummempi vetinen lampi, ei ihan tumma kuitenkaan. Ne 2 aikaisempaa, millä kävin tuossa aamusta, niin ne oli ihan kirkasvetisiä lampia. Siellä kyllä kaiussa jonkun verran elämää näkyy, mutta ne ei vaan ottanut, että olisiko ollut kelloaika tai sitten ne oli vaan niin pieniä tai muuten vaan ei oikein kiinnostuneet pilkeistä. Mutta täällä vaikuttaa tosiaan paljon paremmalta, niin jatketaanpa tästä pilkkimistä ja katsotaan, jos saatais vaikka vähän isompaakin ahventa. Mulla on tuolla itse asiassa tuolla näkyy ahkio. Se oli tuo ranta sen verran sulaa, että en saanut ahkioa tuotua tänne jäälle. Mulla on siellä polttopuita mukana ja muuta ruoanlaittovälinettä, että jos sattuisi niin hyvää tuuri käymään, että sais file-ahventa, vähän isompaa ahventa, että ihan pistäisi ne fileiksi tässä ja paistelisi avotuleella pannulla. Mutta katsotaan, tuossa yksi oli jo semmonen lähemmäs 100 grammanen ahven, että periaatteessa senhän melkein jo voi, mutta niitä olisi hyvä olla tietysti useampikin sitten kuin vaan se yksi. Mutta makkarat nyt ainakin on tarkoitus paistella, jos ei kalaa saa paistettavaksi. Jatketaanpa tästä. Hyvä.
No niin, ja nytpä kello onkin jo melkein 2 iltapäivällä. Tulin takaisin näille 2 lammelle, missä kävin jo aamulla. Ja ihan melko hyvinhän sieltä kalaa tuli tuolta äskeiseltä lammelta. Vähän vajaa 20 ahventa yhteensä ja 3 särkeä ja se 1 pieni hauenpulikka. Virittelin tuossa nuo ootto-onget tuohon jäälle. Eli tässä on tällainen pienempi lampi. Ja äsken kävin jo tuossa suuremmalla lammella, joka näkyy tuossa tien toisella puolella. Tein varmaan 30 reikää eikä minkäännäköistä merkkiä kaloista. Tulin tähän pienemmälle lammelle, kun ajattelin tässä nyt sitten ruveta ruoanlaittohommiin. Eli valikoin tuosta 5 isointa ahventa. Ei mitään kovin isoja, toi iso ehkä vähän yli 100 grammaa ja muut siinä vajaa 100 grammaa, mutta kyllä mä niistä ajattelin fileet tekasta ja paistaa tuossa pannulla. Eli mulla on siinä on paistinpannu ja lasta ja voita ja suolaa ja tuossa on fileointivehkeet mukana, niin mä vetäisin nuo tuosta fileeksi ja sitten pitäisi tulet tehdä ja paistaa ne siinä pannulla. Mutta minäpä rupean tästä hommin, johan tuo nälkä rupeaa olemaankin. Täydellisesti lähtenyt kyllä se. No niin, siinäpä on ahvenfileet. Eihän niitä kovin paljon 5 noinkin pienestä ahvenesta tulee, mutta onpahan edes jotakin. Onhan mulla tietysti tuolla makkarapaketti siltä varalta, jos näistä vielä nälkä jääpi. Niin kuin mä luulen, että saattaa vähän jäädä, mutta pistetään sitten seuraavaksi tulet tuohon ja ruvetaan paistelemaan näitä.
eiköhän ne rupea aika lailla olemaan. Tuli tosiaan tuosta tulesta vähän liiankin iso, tai olisi tietysti voinut odottaa, että se vähän tuosta hiipuu, mutta sen verran nälkä oli, että pakko oli saada nää paistettua. Ja kerkeenpähän vielä hyvin tuossa makkaratkin paistella. Siinäpä ne nyt ois. Pitääpä ottaa sitten seuraavaksi vähän maistiaistutusta. Se oli ainakin tosi rapea. Sopivasti suolaa ja siitä kyllä tulee hyvää kunnon voissa paistaa. On hyvä. Kun olisi vaan saanut vähän enemmänkin näitä. Ja se on hyvä, kun on täysin ruodottomaksi fileoitu, niin voi syödä vaan, ei tarvitse ruotuja miettiä. Tuli hauki. Nyt ollaan taas tullut uudelle lammelle. Onkohan tämä nyt jo 4. lampi tänään. Kello on kohta jo 6 iltapäivällä ja on tässä nyt joku sen reijän kerännyt tehdä ja nuo ootto-ongit tuonne viritellä, niin on tässä 3 ahventa, kohan mä oon saanut ja 1 hauki tuli äsken tuossa ootto-ongella. Ja rupesin sitten samalla katselemaan näitä päivän saaliita, mitä on tässä saanut, niin tässä kyllä hyvin huomaa näissä ahvenissa, varsinkin noissa 2 tuo sävyero. Siinä on ylempi on saatu kirkasvetisestä lammesta ja tuo alempi on täältä. Täällä on huomattavasti tummempi vesi. On melkein mustia ahvenet täällä tummavetisessä suolammessa. Tuo verran niitä nyt on yhteensä kertynyt. Ei siinä kummonen saalis oo. Siitä tosi on osa mennyt, tai särjet ja muutama ahven mennyt ootto-ongin syötiksi. Ja sitten ne 5 isointa ahventa oikeastaan mitä tänään on saanutkaan, niin söin kun paistoin ne siellä 1 lammella tuossa aikaisemmin. Mutta vieläpä tässä olisi 2-3 tuntia tehokasta peliaikaa jäljellä, että tämmönen melko pieni lampi. Tuolla näkyy toinen pää ja tuolla toinen. Ei varmaan 0,5 kilometriä pitkä. Ja ehkä 200 metriä. Ei sitäkään leveä. Tummavetinen lampi. Täällä on kerran aikaisemminkin käynyt pilkillä ja silloin sain ihan mukavasti semmoista 100-150 gramma ahventa. Joku 20-30 kappaletta, kunhan minä niitä sain. Ei ole sen jälkeen tullut uudestaan käytyä, niin ajattelin, että täällä lähden käymään vielä näin iltapuolella.
kokeilemaan, josko se vielä illastakin söisi. Mutta kyllä mä luulen, että kunhan täältä kotiin pääsee, niin riittää kyllä tälle päivää pilkkiminen. Et katsotaan vieläkö tässä jotain saatas vai rupeeko tämän päivän saaliskiintiö olemaan niin sanotusti jo täynnä. Mutta jatketaanpa tästä. No niin, kello rupeaa olemaan kohta 8 illalla ja taitapa olla aika lähteä pois tältä lammelta. Kyllähän tässä valoisa aikaa vielä noin tunti reilukin olisi. Varmaan 1,5 tuntiakin, mutta eiköhän tää tältä päivältä rupea jo riittämään. Tää osoittautuikin tää viimeinen lampi nyt sitten parhaaksi lammeksi koko tänä päivänä. Tässä ahvenia tuli vähän yli 30 kappaletta yhteensä. Et se melko pientä, mutta oli sille muutamia ihan hyvän kokoisiakin. Tai semmosia reilun 100 gramma painoisia. Ja sitten sain 2 haukea noilla ootto-ongilla ja se toinen oli vähän alle 3 kiloa, oliko 2,75. Ihan hyvän kokoinen haukikin tuli. Kaikuluotaimestakin loppui tuossa yhdessä vaiheessa akku. Mä en sitä ollut ladannut eilisen jälkeen. Tosin eilenhän mä olin pilkillä vaan parisen tuntia. Mutta tänään olin sitten koko päivän, niin ei se näköjään ihan noin pitkää aikaa kuitenkaan kestä lataamatta. Mutta nyt se on hyvä sitten laittaa yöksi lataukseen. Niin on valmiina sitten huomisen pilkkireissulle. Minne sitten ikinä suuntaankaan. Sitä en vielä tiedä. Mutta siinäpä olisi tavarat lastettuna ahkioon ja sukset valmiina lähtemään tuohon suuntaan. Auto on tuolla, suurin piirtein tuolla päin, noin 0,5 kilometriä ehkä vähän yli päässä, että sinne pitäisi suht helposti päästä tuota purovartta pitkin, kun menee aluksi ja sitten tuosta metän läpi oikaisee semmoiselle aukeelle, niin siitä pääsee sitten suoraan sinne autolle. Ja huomaa näin illasta, että rupeaa pakastumaan pikkuhiljaa, kun jo tuosta kun tuossa näkyy tuo ahkion jälki mennessä, mutta tullessa ei mitään jälkeä enää jäänytkään, eli se on sen verran jäätynyt jo tuo pinta tuosta jäästä, että ei enää jälkiä jää. Mutta katsotaanpa sitten mihinkä huomenna
huomenna mennä, että minä varmaankin teen tästä 2-osaisen tai 3-osaisen, riippuu nyt miten paljon materiaalia kertyy nyt pääsiäisaikaan tältä pilkiltä. Mutta toivottavasti nyt saisin muitakin päiviltä jonkunlaista materiaalia kasaan. Nähdään seuraavan videon parissa.